No niin, eli täällä on osa muistaakseni 4, eikö vaan? Eli Vuosaaren Fregatissa olemme, että vaaliväittely kokoomuksestaan perussuomalaiset jatkuu, että vasemmalla puolella mulla Eija-Terhi Saarinen ja oikealla puolella Pertti Villu. Sanokaahan ehdokkaat kameran nimi ja numero ja puolue. Eija-Terhi Saarinen, kokoomus numero 262 ja Vuosaaresta. Pertti Villo ja Vuosaaren perussuomalaisista ja numero on 707. Juuri, mun nimeni on Ossi Mäntulä, tämän juonnan keskustelua. Ja nyt siirrytään tärkeäseen asiaan, vanhukset ja terveyspalvelut. Yhdistetään nämä. Eija-Terhi, sulla oli ideoita terveyspalveluihin ja vanhuksiin. Joo, no lähinnä sitä, että mitä mä ajattelen Vuosaaressa, tämä on sen kokoinen kaupunki, että meidän nykyinen terveysasema, mikä on tässä Kolumbuksen lähettyvillä, niin ei palvele koko Vuosaarella. Mielestäni tänne tarvittaisiin toinen terveysasema. En voi sellaista luvata, koska vaikka pääsen valtuustoon, niin se vaatii yhteistyötä ja ei voi sellaista asiaa luvata, mikä on näin iso asia, mutta siihen pyrin, että se saataisiin. Ja muita vaihtoehtoja, jos ei sitä saada, niin on se, että palvelusetelit pitää saada enemmän käyttöön, jotta sitten ne, jotka eivät pääse terveyskeskukseen, niin voisi hyödyntää palveluseteleitä. Nythän palvelusetelit on käytössä, mutta niistä ei ole kauheasti yleisesti tiedossa. Pertti, kelpaako palvelusetelit perussuomalaisille? Siinä on hyvät ja huonot puolet. Sanotaan niin kuin meilläkin ihmiset, niin toiset ei hyväksy missään nimessä. Ja mä oon niin kuin miettinyt sitä, että se pitäisi vähän nyt selkeyttää se asia, kun on kuulemma näissä setelissä on epäselvää, kelle niitä annetaan, mille tuloluokalle niitä annetaan. Ja sen takia, niin kun mä en ole sitä täysin selvillä, oikeasti, niin sanotaan, että mä jätän tämän avoimeksi. No, en halua ottaa kantaa, kun en tiedä oikeasti haitat ja hyödyt pitäisi saada punnittua. Mulla ei ole niin yksityiskohtaista tietoa, että mä voisin ottaa kantaa. Kerropa Mikko sun tarkemmin, miten sä jätsit terveyspalvelut ja vanhustenhoidon erityisesti täällä Vuosaaressa? No, ja sanotaan, että kyllähän sen nyt näkee jokainen, joka on kerrankin käynyt tuossa terveysasemassa, että siihen saa niin kuin työntekijäkin. Jos on töissä, niin saa koko päivän varata aikaa, jos sinne lähtee jopa. Ja se ei missään nimessä niin kuin riitä. Ja niin kuin mä sanoin, että sieltä on jo nyt karannut osa palveluita muualle, kun on keskitetty. Ja mutta missään nimessä niin ei. Toinenkaan terveysasema ei olisi liikaa, niin kuin meillähän oli tuolla Merirastolan puolella. Katsotaan tähän väliin tuo Eija-Terhiltä kommentti. Eija-Terhi, Merirastolan terveysasema. Ihan hyvä vaihtoehto. Itse olen myös miettinyt vaihtoehdoksi niin vanhaa Ossitarien lisänotusta, koska Rastilahan on tässä metroaseman varrella, sinne on aika helppo päästä, mutta vanha Ossitarien se osa, että siellä on ollut joskus. Ja se olisi mun mielestä ihan hyvä paikka. Ja mun mielestä toi pitäisi toi koko terveysasema ottaa niin kuin kokonaan uudelleen käsiteltäväksi sillä lailla, kun palveluita nyt keskitetään ja oikeasti, jos katsotaan, mitä nyt tapahtuu yhteiskunnassa, niin nyt kun tekee terveyspuolella, tehdään säästöjä niin kuin kaikella puolella. Ja kunnalle tulee edullisemmaksi asuttaa ihmisiä ja ihmiset haluaa mahdollisimman pitkää kotona. Niin silloinhan se tarkoittaa, että niiden lähipalveluiden merkitys tulee korostumaan eikä vähentymään. Ja sen takia, jos me halutaan, että ne ihmiset pysyy ja ovat siellä omalla alueellaan, missä tykkäävät olla, niin ei missään nimessä niitä tulisi vähentää eikä viedä kauemmaksi, vaan tuoda lähemmäksi. Vai onhan sekin tietysti säästö, jos me viedään ne tarpeeksi kauaksi, että ihmiset ei jaksa sinne mennä. Säästyyhän siinä sitten rahaa. No, ja jos joku sinne pystyy menemään, niin se johtaa sitten heikossa kunnossa. No säästyy. Ei, mä oon sitä samaa mieltä, että sen takia nämä vanhusten huollossa niin on tärkeää. Että mä oon sitä mieltä, että jokaisen pitää saada pystyä olemaan kotona niin pitkään kuin mahdollista, koska oma koti on aina se paras paikka asua kaikille. Mutta sitten kun se ei enää ole mahdollista, niin siinä vaiheessa niin pitäisi tulla vaihtoehdoksi tällainen palvelutalo. Ja niissä tietenkin on silloin tarjolla myös sairaanhoito ja lääkärihoito. Ja viimeisenä vaihtoehtona sitten vasta vanhan
päiväkodin tyyppisiä palvelutaloja enemmän. Me tarvitaan Vuosaareenkin enemmän kuin nyt nämä kaksi palvelutaloa, koska täälläkin väestö ikääntyy ja väistämättä ne jäävät pieneksi, niin niitä tarvitaan. Ja palvelutaloissa mun mielestä ei pelkästään riitä, että meillä on palvelutaloja, vaan myös meidän on huomioitava, että meillä on semmoisia palvelutaloja, että siellä ei ole pelkästään hyvän tulotason omaavia, vaan kyllä kuntalaisista pitää kaikista huolta. Se täytyy sen järjestelmässä huomioida. No niin, nyt päästään, jatketaan tätä terveysasiaa sellaisella agendalla kuin esteettömyys ja vammaispalvelu. Täällä on Eija-Riina Vartiainen Facebookissa laittanut kysymyksen, että miten näkisitte näkövammaisten asiat? Kumpi haluaa aloittaa? No mä en tunne, en tiedä niin kauheasti asiaa, tunne sitä asiaa, mutta tietenkin täytyy huomioida näkövammaisten asiat ja yleensä esteettömyys täytyy huomioida julkisissa, kun julkisia palveluita mietitään, on ne mitä tahansa, että näkövammaiset, jotka joutuu käyttämään pyörätuolia ja niin edelleen, niin nämä täytyy huomioida ihan tasapuolisesti. No tässähän on niin kuin semmoinen asia, niin kuin mä nyt toin esille justi, että väki ikääntyy ja kaikki haluaa asua kotona. Se tarkoittaa sitä, että kun siellä rakussa on ollut nyt suksia ja on ollut pulkkia ja pyöriä, niin tulevaisuudessa siellä voi olla nyt näitä rullaattoreita. Ja se tarkoittaa myös sitä, että rullaattoreita pystytään liikkumaan. Se edellyttää sitä esteettömyyttä myös asuntorakentamisessa. Ja mikä on ongelmana, on tietysti se, että ainakin jos joudutaan jotain spesiaalia tekemään, se aina maksaa vähän enemmän. Ja kun juuri puhuimme sitä, että Helsingissäkin on asuminen kallista, niin asumisen niin kuin hintajuttuihin koko ajan tulee lisää vaatimuksia ja näitä. Ja sen takia on jouduttu miettimään erilaisista, mistä sitä saadaan sitä säästöä, että nämä hinnat ei karkaisi käsiin. Mutta yksi asia, mitä nyt on kuitenkin niin kuin minun mielestä, jos on kuullut oikein ja ymmärtänyt oikein, niin esimerkiksi kaupungilla ollaan reagoitu nyt niin, että kun uudisrakennuksia rakennetaan, niin periaatteessa rakennetaan nämä huoneet jo heti tätä esteettömyyttä silmällä pitäen. Niin siinä voi olla se pohdinnan paikka, että onko järkevää, että kaikki tehdään esteettömät rakennetaan, koska juuri sanon, että se maksaa vähän eri tavalla. Okei, niin. Nyt siirrytään sitten seuraavaan aiheeseen. Eli tässä on paljon tullut palveluita ja muuta sellaista niin kaikkien kivaa kaikille, niin kuin kaikki ehdokkaat aina vaalien alla tietysti lupaa, niin millä sitä maksetaan? Nimittäin kun tästä tehtiin tutkimusta, niin näiden vuosaarilaisten ehdokkaiden talouskannoista, niin kokoomus oli ainoa, joka niin vastusti veron korotuksia. Eija Terheni, linjaisitko pikkasen, mikä on sun niin talouspoliittinen linja? No, mä oon samaa mieltä, että en enää hyväksy veronkorotuksia, koska Helsingissä ja Suomessa on jo niin korkea verotaso. Jos tässä vielä lisää korotetaan, niin meiltä lähtee veronmaksajat muualle sekä Helsingistä että Suomesta. Että näitä palveluja täytyy maksaa niin, että mitä kokoomuskin ajaa asiaa, niin on uudistamisella. Eli uudistetaan ajattelutapaa, uudistetaan toimintatapoja, tehostetaan toimintaa ja niillä saadaan maksettua, että voidaan tämä hyvän hyvinvointiyhteiskunta säilyttää. Ei sillä, että korotetaan veroja, koska se on loputonta. Ei me voida korottaa veroja loputtomiin asti. Ja jos me nyt lähdetään sitä, että me korotetaan vain veroja, niin mitä sitten, kun se huoltosuhde on todellakin 75%, niin tarkoittaa sitten, että verotus on siinä vaiheessa semmoista, että enää ei jää mihinkään muualle rahaa. Kyllä siinä täytyy jotain muita toimia tehdä. No, mitäs Pertti? Onko Suomi uudistunut vai veronkorotus? Ei kun mä en tiedä, niin kuin tässä aina te peesaatte, mikä teidän puolueen kantaa. Mä peesaan sillä lailla, että mä katson ihan oikeasti, mitä mieltä mä itse olen näistä asioista. Ja itse olen vahvasti sitä mieltä, että kyllä riittää niin kuin tämä vero jo Helsingissä. Ja ihan oikeasti, nyt pitäisi panna, pitäisi uudestaan oikeasti miettiä, mitkä on ne kunnan perustehtävät. Ja kaikki huuhaat jättää nyt vähemmän. Ja niin kauan, kun siellä taustalla kummittelee nämä kukkesaimit ja muuta, ja kaiken maailman muita juttuja, niin ihan oikeasti, niin mä joudun pistämään omankin talouden tärkeysjärjestykseen, kun mä tiedän, mitkä mun tulot on,
niin katsoo mihin saakka se raha riittää. Asiat tärkeysjärjestykseen ja ne mihin ne ei riitä, niin ne on niitä vähemmän tärkeitä. Se on vaan näin, koska meillä ei ole painokoneita täällä Helsingissä. Mikäs tota, onko sulla antaa esimerkkiä mistään palvelusta, mikä on sellainen, millä vähemmälläkin pärjätäisiin? No ihan ensin kun mä sanon, että kuinka moni edes valtuutetusta tietää, että Helsingin kunnalla on yli 500 tehtävää. Vielä vähemmän, että joku myös luettelee ne 500 ja päälle. Kun niitä on näin paljon tehtäviä, niin sehän nyt tarkoittaa sitä, että jos mut tulee valituksi valtuusto, niin minä menen ensimmäiseksi ja teen selkoa niistä 530 tehtävästä. Ja sieltä rupeaa käymään se punakynä, mitä mä katson, että minun mielestäni ei ole niitä perustehtäviä. Ja esitän silloin omille ihmisille, että minun mielestä näitä ja näitä voisi niinku karsia. Ja sitten se on se, että saako ihmiset niiden taakse, niin se on toinen juttu. Niin kuin sanottu, niin yksi valtuutettu ei tee kesää. Mutta jonkun pitää tuoda ne päivänvaloon, jonkun pitää rupea puhumaan, mitkä ne perustehtävät on. Mä sanon, että kun menette itsekin kotiin, niin rupeakaa miettimään, jos niitä on yli 500. Montako valtuutettua tiedät, että voi teille luetella lonkalta ne 500 tehtävää? No mitäs Terhe, tuleeko punakynä, kun pääset valtuustoon? Varmaan jossain, koska täytyyhän meidän todellakin saada se Helsingin kaupungin talouskuntoon ja verojen korotus ei olekaan siinä vaihtoehtona, niin kyllähän siinä täytyy jollain tapaa miettiä sitä, mutta enemmän mä lähtisin niinku miettimään keinoja, että miten niitä asioita tehdään. Helsingin kaupungista tulee siirtymään jo eläkkeelle hirveästi ihmisiä näiden lähivuosien aikana. Ja siinä vaiheessa, kun ihmisiä poistuu Helsingin kaupungilta, niin sen sijaan, että palkataan lisää, niin täytyy miettiä, voidaanko niitä tehtäviä, mitä sieltä jää ja vapautuu, niin hoitaa toisella tapaa ja sitä kautta saada säästöjä. Että mitä ne nyt on itsekään, kun ei ole niin tarkkaan ollut siellä mukana, niin en tiedä. Mutta se nyt on kuitenkin, että silloin kun on erittäin isoja organisaatioita, niin aina sinne jää semmoista tyhjää hukkaa. Näinpä. No kysytään sitten, meillä on oikeastaan viimeisten niin lähestulkoon tällaisen niin closing statementien aika. Eli Pertti, minkä takia sä oot perussuomalaisten kokoomuksessa? Ja sama kysymys Terhennestä toisinpäin. No Pertti saa aloittaa. Ai mitä, että? Minkä takia sinä olet perussuomalaisessa että kokoomuksessa? Ei ole tullut kysyntää. Niin. Mutta toinen juttu on myös tämmöinen asia, että kun katsotaan, mä olin aikaisemmin Vasemmistoliitossa. Kun katsotaan niin kuin näitä nykypuolueita, jotka nyt on ollut vallassa, jolla olisi ollut mahdollisuutta nämä kaikki hienot asiat toteuttaa, mitkä tänäänkin ollaan täällä puhuttu. Ja sitä ei ole tehty. Niin minä olen sitä mieltä, että jos kansa ei vaaleilla äänestä toisella tavalla, niin suunta jatkuu. Ja sen takia olen niin huolissani, että olen lähtenyt perussuomalaisiin, että katson, että nykypolitiikalla ei suunta muutu, vaan se muuttuu, että ihmiset äänestää eri tavalla ja katsotaan sellaisia ihmisiä, jotka näkee nämä asiat toisella ja painopistettä pitää muuttaa. No Terhe, minkä takia sä oot kokoomuksessa ja perussuomalaisessa? No sanotaan nyt niin, että 2007, kun mä liityin kokoomukseen, niin mä kävin netissä, surffailin aika pitkään ja mietin, mihin puolueeseen mä liittyisin. Ja kaikilla oli ohjelmat aika samantyyppisiä, jokainen ajoi aika paljon samantyyppisiä asioita. Siellä oli pieniä eroja ja moni puolue olisi sopinut munkin arvomaailmaan, mutta se minkä takia mä liityin loppujen lopuksi kokoomukseen on se, että mä pidän siitä ajattelutavasta, että kannetaan vastuuta asioista ja hoidetaan asioita. Ja vaikka ne olisi joskus ikäviäkin ne asiat, mitä pitää tehdä, niin ne tehdään. Että mä en pidä sellaisesta, että siirretään asioita ja yritetään jättää ne muualle. Ja se kokoomuksessa mua miellyttää, että sen asioiden eteen, että tehdään asioita ja tehdään päätöksiä ja hoidetaan asioita ja ratkaistaan. Että ei voida aina vaan siirtää uudelleen. Sitten loppupuheenvuorot ehdokkaille vuorossa. Ja loppupuheenvuoroissa niin mä annan kummallekin ehdokkaalle niin minuutin ajan vapaata puhuttavaa. Kysykää vaikka ihan kysykää avoimia kysymyksiä ja menkää eteenpäin. Ja mennään, sopiko Pertti niin, että naiset ensin? Minuutti aikaa. Minuutti aikaa vapaasti puhuu. No, elikkä
mä nyt varmaan tuossa äsken jo sanoinkin, niin, mulla on edelleen ne kaksi samaa asiaa, mitkä on mulle tärkeitä, niin on, tai ne kolme asiaa. Terveyspalvelut Vuosaareen kuntoon ja yleensä terveyspalvelut Helsingissä. Sitten on toinen, ne on vanhushuolto ja nuoret. Nuorista me ei varmaan puhuttu kauhean paljon, mutta se on yksi asia, mikä mun mielestä on tärkeää, että nuoret syrjäytyy Helsingissä ja Vuosaaressa erityisesti. Tänne tarvitaan asioita ja hoitaa niin, että heidän asema saadaan paremmaksi ja heitä huomioidaan. Tiloja lisää, missä niin kun saadaan toimia. Ja monia muita asioita. Ja sitten vielä viimeinen, mikä on tietenkin tämä yrittäjien asema, pienyrittäjät varsinkin, niin yrittäjille tiloja ja yrittäjille apua ja tukea, että he voisivat toimia, eikä estetä heidän ratkaisemaan. Joo, sanotaan näin, että mulla, kun ei ole vastauksia kaikkeen, niin sen takia mun vahvuuteni on siinä, että mulla on aika vahvat kansalaisverkostot, eli tarkoittaa sitä, että hyvin harvoin esitän pelkästään omia näkemyksiä asiaan. Eli mulla on toimeni kautta ja vapaaehtoista kautta, niin mä mielellään kuuntelen alueella eri järjestöjä. Täälläkin on Vuosaariseuraa, urheiluseuraa ja vaikka ja on erilaisia talotoimikuntia ja vuokralaistoimikuntia. Mielellään kuuntelen ja otan evästyksiä, koska niin kuin sanottu, niin mulla ei ole vastauksia kaikkeen. Ja minä en voi yksin tietää, mitä kaikkea tarvetta teillä oikeasti on. Väitän, että te olette itse niitä asiantuntijoita ja siksi tarvitsen teiltä neuvoa ja evästyksiä, että mitä asioita mä lähden ajamaan. Ja sen takia olen muun muassa tuon vastapäisen kahvilan tuossa varannut 27. päivä lauantaiksi kello 13-14. Olen siellä, kun tästä kokouksesta lähdetään ja jos teille jää jotain mieleen ja ajattelette esimerkiksi sitä, että kun te ette saanut mahdollista sanoa jotain asiaa, mikä teistä oli tärkeää, niin olen juuri teitä varten tuossa kahvilassa lauantaina 27. päivä kello 13. Tervetuloa evästämään ja antamaan minulle neuvoja, miten minun tulisi toimia. Kiitos. No niin, ja nyt on aika lopettaa tilaisuus, mutta kerrotaan vielä sen verran niin kuin tulevista ohjelmasta, että meillä on tänään on maanantai, moneskus päivä tänään onkaan 22. päivä. Meillä on tiistaina 23. päivä täällä, mutta sitten Hiarina Vartiainen kristillisdemokraatteista vastaan kokoomuksen Janne Hälinen. Sitten torstaina on Vuosaariseuran järjestämä suuri kuntavaalidebatti-ilta. Siellä on Vuosaarin kokoomuksen varapuheenjohtaja Timo Raittinen. Ja tuosta Pertti teiltä on perussuomalaista siellä panelista. Sinä olet siellä panelistilla kanssa. Jos sä tarkoitat sitä Vuosaari, mikä on kallalainen koulu. Joo, mikä torstaina? Joo, 25. päivä. Joo, minä olen. Joo, ja sitten vielä viimeksi illan päättää, tai viikon päättää Fregatissa, niin allekirjoittanut, mä olen itse vastassa Kepun Elina Dasbomikkiä. Minä olen Ossi Mäntulahti, kiitoksia kaikille, että mielenkiinnosti. Kiitoksia aika panelisteille. Kiitos. 262. Kiitoksia. No niin, kameramies. Kamera voi pistää stopin.